Trabendo on konserttisali, joka on ollut olemassa 20 vuotta. Viljeten puistossa, Venna Tschumin piirtämä, tajuton punainen emali kuutio. Ja siihen tuli uusi omistaja ja uusi ohjelmisto. Se oli jotenkin se niin ainutlaatuinen se Viljeten arkkitehtuuri ja se oli sen inspiraation lähtökohtana. Mä tein tilakalustesuunnittelun sisälle ja ulos ja Arne Lamberi teki graafisuunnittelun tai visuaalisen identiteetin. Ja me tehtiin sitä alusta saakka yhdessä niin, että me niin tarkoitus oli luoda sellainen kokonaisvaltainen, meidän piti luoda niin kuin uusi identiteetti sille paikalle. Yhteistyö, niin se on mulle hirveän luontevaa. Ja siihen liittyy jotenkin semmoinen sen tunnustaminen, että eri, jos ajattelee, että Suomessa arkkitehdit on usein on semmoisia niin kuin renessanssi-ihmisiä, että ne on tehnyt kaikki grafiikat itse, ja se on niin kuin ihaltavaa, mutta sitten mä koen, että on myös ammattitaito jotenkin tunnistaa niin kuin sen oman alueen ja käyttää muita ammattilaisia hyväksi, että jos itse haluaa arvostusta omalle työlleen, niin arvostaa myös muita. Ja esimerkiksi täällä niin kuin, se on aina, yhteistyö on aina hankalampaa kuin silloin, kun tekee vain yksin töitä, mutta se lopputulos on aina rikkaampi, koska siinä joutuu ihan toisella tavalla perustelemaan, niin kuin ei ainoastaan itse kyseenalaista, vaan muut kyseenalaista enemmän, niin se vie sitä aina niin kuin pidemmälle sitten sitä vastausta.